Ei, no nyt se tulee videona. Ja, haista vittu. Vittu. Fuck you! Fuck you! Älä yhdellä kerralla vittu vaikea ohjata. Haista paska. Fuck you! Ei. Vittu. Haista paska. Eat my shit, nigga. Kato, mä rullaan sun päätäs. Haista. Bam! Aaaa! Fuck. Emperor protects. Ai vittu, haista paska. Ei. Tuliko hyvä? Oli vähän hyvä, mutta mä olin tossa mikkiin päähän, että mä tiedän kuinka hyvä. Älä, kokeilla uudelleen, odotas pieni hetki. Mitä vittu?